Terä, tää tuuppa. Paappa me pois. No, mekin tullaan. Niinkö? Ei tarvinnut kävellä. Kyllä. Tottakin se on. Kyllä. Tottakin se on. Mulla on koko tänä päivänä. Se on hyvä helvo. Täällä on aivan uusi. Joo, se on hyvä. Joo. Ja tässä on, tuossa saa keittää. Joo, kyllä. Joo, no hyviä, joo. Joo. Joo, se on hyvä. On se pöydällä vai millaista? On se millaista? Ei, tämä on puilla. Joo. Tuohon puita näin. Joo. Joo, kyllä. Täällä on tuo tuhkapesä ja Joo, kyllä. Se on hyvä. tämä on hyvä. Joo. Tuohon tulee torneja. Joo, kyllä. Se on hyvä. Ja sitten sulla on tuossa mulkomia pöytä, ne toi. Voi, totta vie. Joo. Katso nyt kuule kulkomia. Markki Tuuri katto. Joo. Mulkomia Joo, pöytä. pöytäkin, joo. Ja sänky tuolla, tuolla vissiin. Joo. Perästä tuuri takata puita pois tuota. Tässä tuota puita pois liian. Ei se vielä tarvitse. Joo, siellä on levy. Hei. Ei. Sun pitäisi viedä sitten nuo kattoverkit suojahan siksi aikaa, kun ettei ne lumista. Joo, terä, tuo on joku tuureen huone. Se litää tuonne päätyy, mihinkä vain Se tehdään. tulee nyt tänä päivänä. Joo, tuonne päätyy, vai mihinkä tehdään. Tehdään vaikka tuon tielle päin uusi huone, Joo. niin on. Tehdään tie. Kyllä. Joo, Ensi yönä nukut jo siellä. Sä voit oikeastaan peruuttaa tänne ja panna tuon sänky ja pistää nämä kyyttiin sitten tästä. Sinne ja se kumminkin tulee kans pian se. Sä saat tuosta nämä vastuulevyt. Näistä saat tehdä mitä tykkää. Joo, kyllä. Joo. Mutta niin nuo viedään suojaksi niin kauaksi kun tehdään katto niistä. Suojahan ettei ne lumissa. Joo. Täällä on värkkiäkin tehdään tupia. Joo. Joo, tehdään tupan, no hyviä pellikattoja rakennetaan. Tehdään tuon kämppä. Mie Martti nuo tupa. Mauri toi sulle vielä vaan Minä vaate. itse lähdet tää joulua. Kiitos. Ottakin siellä. Mikä se nyt pian tuuksi? Martilla on nyt sopivaa kun pääsee Kyllä uuteen. tottakin terät ja tuuritupa tuohon levyyn. Sä meet ensi yöksi sinne maata jo. Ei terä, se kun topeekin tuo terät ja tuuritupat on tielle päin. On kokonaan se. Joo. Ei se tarvitse rakentaa. Joo, nyt oikein suulla. Ei millään. Ei, se on Joo. täysin yli horisontti. Pannaan ohjaan. Kyllä, tottakin, että kahveitakin Mutta vähän. kyllä se menisi Sitten juodaan kahvia. vähän kuin puiltakin. Niin. Vie kuule ne tupahat, ettei ne kylmety. Joo. Joo. Terät ja tuuritupat. Rakennusvärkkiä kyllä kurjaa. Rakennusvärkkiä kurjaa kyllä tehdään, se on päätyy johonkin huoneelle. Meillä on nyt vähän tuotu jo, Joo, mutta... viettopaikka, tässä olisi kilokin hietaa. Joo. Tehdään tuonne päätyy lisää. Joo. Uusia huoneita. Kuinka Pannaan paperilla vain sitten rakennetaan. Mä oon Kisikalle, vaikka mä tuntuin. Joo. Ennen rakentava mitään, mä oon ennen rakenna paljon. Se on Jaskan. Voi on siellä nuossa. Ei, kuulemma se on minäkin kysyin, en mä tiedä. Jaskan poika on, joo. On se juoksija. Eiköhän se vissiin juokse. Onko Jaskalla sitten monta? Nuon iso poika jo. No sänkyjä sitten paljon, että nuo pullat on tuon pyössä. Joo. Tuolla tulee sulle sänky. Joo.
Tän niin. Eihän tänne vähän kuusuihan niin. Se on pakko nyt. Joo. Tämä on tässä luokka meidän. Ei tuo Ketään tuolia paata. Oikainen marstu. Joo, maailman kuuluu. Onko? Mulla on siellä puukaamiina taas. Mä tuun joskus kattoo. Mä tuun kattoo. Pikapoo. Viedähän tästä sateensuojahan hetkeksi. Jos sattuu joulun aikana sataa lunta, niin ne lumissa. Onhan niitä tuolla kärryllä. Mikä ruoki? Joku lauta tai mikä se on. Kun sitä nostetaan, niin se on vaan Joo, nyt joo. tehdään. Ei multaa. Tästä kaavakki on valmis kyllä valmiiksi. Joo. Martti saa nämä. Joo, niin on hyllyvärkkiä. Ei ole vain niitä jäännöspaloja. On tuotu tänne. On tänne vain, jotta tuota. Joo, jolla lautaa kyllä. Saamilla, mä rupän sahaamaan. Lautaa, kyllä te pojat on niin. Kun mä saanut, mä oon ennenkin saanut. Se on oikein. Mulla on saamilla tuossa Koiviston kyllä. Ei sillä mitään kuvia vedän, niin ei niitä mitään oo. Se on muovia. Mä en niitä kuvia niitä itse tee. Martilla on Ei niitä saamilla. kuvia mitään auto. Ota mun hommiin sitten. Joo, kyllä mä topeen tulee hyvin. Joo, no mä oon Martilla. Joo, Se on kyllä. kaksi. Kovaa nopea nyt. Täällä on kaksi kovaa. Et se on Koiviston kanssa. Eiköhän se saa jättää kuin En mä käy hetken. kato kun se vannahan torni. Ei kun panna paikoilla. Kuule, pitäiskään sun viedä nuo maidot tuossa? Mitä? Pitäiskään sun nuo maidot Pitäisikö ne viedä? jättää? Joo. Mulla on niin kiinnostaa. Kyllä nyt. Mikä siinä on, kun Martti oli nostamassa tuolla nousua? Niitä on osukaapottu tästäpäivää kyllä, kurinko. Oi voi. Siellä on sitä paljon. Sit on siellä. No, täällä on tupi. Iskaullakin on. Ja pellikattoa kyllä. Kurikan osukaapottu on kyllä. Täällä tupi ja Päinsä nyt uusia sitten tee. tähän pääsee. Täällä on jo pöydät ja tuolia ja sänkyjä ja... Kenenkä voi puhua? Mutta yli. Kyllä, kyllä. Nyt se menee täytä. Lauri. Tuut Martti tänne vähän kuvata. Tuut tänne vähän kuvata. Joo, kyllä, ei sitä kuvita mitään ole. Ei oo kuvita mitään. Niitä mitään pois vielä. Ja se tuolla siellä. Joo.
Vapaata. Ai, oliko kauppa? Oli. Tuohon antaa olla talven sen niin. Onko siinä ainoa tehty? Ainoa siihen jättää. Joo, ainoa siihen. Tuo puita. Mitähän taloustorni on? Joo, kyllä. Yhdenkö voimme katsomaan? Eihän siitä muuten mitään. Saadaan tehty maahan. Otetaan kaikki pois. Että nauda. Se on hyvä tuppa. Pois. Tosi hyvä tuppa.
ei ole hälytty. Kivi vaan lähti irti jostain tavallista kuopaakin sen. Vetää vettä mankolla meihin, niin kovaa. Mitä? Joku vetää mankolla. Mangolla? Niin vetää meihin, Joo. Ootte se siellä upseerikoulussa ollut? Oo, mä oon Suomen Sotamarkka Mausalla. Niinkö? Niin, mä oon se. Jaa, en minä oo Joo, tuostakaan no, tiennyt se. mitään. Jaa, joo. Mä oon Suomen Sotamarkka Mausalla. No, sillä lailla. Oot Topen veljenpoika. Joo. Sen. Mä oon siellä, se on Antto Kalamommaa, sen. Mä tunnen hyvin. Yrjänkin mä tunnen, mä oon yhden täällä vaikka käynyt. Täällä. Joo, Lahdella. Joo, kyllä. Onko sulla se moteri vielä? Ei oo enää. Mä oon yhden kanssa korjaamaan autoa kaikki.
Loma niitä. Korjaamo päättelön. Meillä on kodilla kyllä. Puita ja kaikkia kaarama poltama vettä pois. On toki se totta. Enkä ala kanoa paljon metsää Jurvalla. Kyllä sun pitää kuule nyt Nopea puhutaan puriitti päältä niin Lahden tope ennen kuin alkanut lakia sitten metsää. Voi saatana. Nopea tarasti. Ja puristi päätä. Joo. Nopea kehu. Mutta se on lakannut puristamatta, ei se enää Ei purista. se puristi enää. Kehu nopea meni omaan metsään. Kyllä voi saatana kun hakkaa tuon pojan metsään. Joo. Joo, ne vei lautaput kaikki vähän naulua hakka. No eipä tuolle muuta. Almon matika toilla puolella mä naulo hakatkoon lakia. Matinkaan. Eipä tuolle muuta hoksannut sanoa. Joo, ei mitään, mutta ne sai sen hakata, on se iskuttanut kaikki. Jaa, se on istu. Joo, istuttanut. Onkohan tuo Yrjö ollut istuttanut? Ei ollut, on istutettu kaikki se mettäkin. Joo. Joo. Pitäisikään meidän Martti nyt pian mennä katsomaan tuolla tupaan. Joo, tuu käymään jos keitetään kaffetta, mä kotona. Saatana, niin mä tuon korttia vähän. Joo, vietetään tuo kämpä. Joo, ja sitten juuri. Joo, kyllä. Muistaaksä sen kun niin Kyllä olin... mä muistan sunkin hirmo, sä tuu sunkin työn. Ja muistaaksä sen kun niin mä tulin kerran teille kun niin, Joo. sä teit mulle punssin, sulla oli Joo, kokonaan. kyllä. Tottakin se on kyllä. Ja muistaaksä sen kun mä Joo, toin kyllä. sulle sen paketin? Kyllä sä toit silloin se paketin mulle. Onko sulla kuule vielä se puku tallella, minkä mä toin sulle? On se mulla vielä, takki on vielä. Joo. Mä oon pitänyt sen vielä, mutta pitänyt se mulla varastoon. Sun pitää sitä oikein ruveta pitelemään. Aukaa se vähän ovi. Isäntä aukaa. Kyllä avaa. Joo. Aukaasmahan ovi tupaan. Täällä vaan muut takavat sisään. Mä tiedän, että ovi pannaan muuri tupahan, että tulee närken. Täällä on Masa. Tuolla on Masa. Ai jaa, joo. Jäskä. Taas sitten tuo. Nyt on oikea. Hyvä. Siinä on takan paikka tuolla pelli. Kamina tuolla. Siihen pannaan kaminaa tosi. Kyllä. Se on hyvä tupa. Aimo. Pannaan pystyyn ne kaapit. Pannaan kaapita tänne sinne juu vehkeen. Martti saa tulla sitten tupahan kohta. Joo. Vähän valakia. Ei kuule, hae avaimet ja saat puita sinne. Pistä nyt Martti kuule ne omenat tuosta suojasta. Jää. Ei oo paljon minkään moisia kuule syödä jäistä. Kyllä, vapaa ne pois. Auton lämmittyy. Täällä on. Anna putki pois. Täällä? Joo, tuolla kautta. Öljy, no taiteella suuremman tupia tuo vielä rakentaa pian. Joo. Tehdään rakentaa. Näin on. Ja on sopiva viettä. Koirakin haukkuu. On, mulla on tää koira, se on sudensukuinen koira. On. Onkin. Sillä lailla. Joo.
On hieno sisältö. Oo, se on hieno hommakin. Aimo! Voitit vaan se öljylamppu. Ota vähän siihen päähän Kuvatahan kiinni. tuo. Onko sitä öljyä jollakin? Onko Markilla öljyä? Multa jäi se pullo kotiin. Vannahan tonne, se tuo sulla vanha palo sinne, niin saa kuvata. Viekää kameraa vähän. Anna tänne lappuja niillä heti. Onko se suo? Se näin päin. On se aika hyvä. Aula Martti puita, nyt sinne pitää Hei. panna valaki. Aimo, rauhoita sillä Mene porolla. aukaa, se on tuo ja tee palkia itse. Siinä laudan. Kato kun siellä... Ei, sun pitää se ajattelee, kun menee kärit pois. Tehdään valakia vain sinne. Kato siinä tulee kärry. Tästä tuon laudan päällä siihen vähän reikä. Niin on tuolla vaan. Mulla on sen kokoisia ruukuja täällä. Se on loistavammassa kunnossa. Mä paan tuon pellin kiinni. Jaa, mutta täälläkin olisi pitänyt podata. Voi helvetin. No nyt on. Jos ne pannakulelle villat sinne sovittaa heti. Joo, se on auki tää nyt. No koska se lupas tulla se... Palotaan. Kolmelta. No nyt se tulee pian. sullakaan kello. Se tulee vielä, saat panna ne villat. Et sä tätä vielä vielä. En mä tar... Pannahan vähän... Niinkö... Vedä sitä alhapäin kunnolla ja siitä se Sänkykin kastaa. pitää lämmetä. No niin, että ihan niin, että se on melkein pois siellä. Aika ton pohjittoon. Sinne se. Matti on hyvä katsoa tällä linssillä. Kyllä tottakin. Piisaako valo? Kyllä kun on niin valakoa. Ei tähän enää piisa. Niin. Joo, taas tuosta. Tässä on noin. Kekkirikkoja vaan pannaan paljon tavaraan kyllä. Kyllä se nyt siellä tarkenee, kun saadaan valaa. Aukaa se nyt tuo puuloa. Siellä on 40 sentin sila sillä. Pitäis mahtua. Vähän pienemmällä on tämä piisa. Mitä palaamaan? Ei, tällä sakilla saada yksi